Tervetuloa kanavalle. Mulla on tässä Meriteijon toimitusjohtaja Tapani Kakko haastateltavana. Ja minkälaiset fiilikset on tämä kausi niin kun antanut ja minkälaisia ajatuksia on tämän kauden loppupuolesta? No, kausi on ollut koko kauden osalta niin tämmöinen vaihteleva, paitsi tietysti joulukuu, marraskuun joulukuu oli siinä ihmeen kuivia, kun se lähti se pakkaskausi, mutta sen jälkeen loppiaisen jälkeen oli sitten yhtä mittaista semmoista on-off-talvea ja näyttää nyt valitettavasti vielä tässä viikon verran ainakin jatkuvankin. Että... Mihin asti teillä nyt sitten on toive, että jatkuisi nämä? No ainakin maaliskuun loppuun, että kyllä me näillä lumilla on nyt maaliskuun loppuun saakka päästä ja nythän on just meidän niin kuin kriittisin aika, että kyllä. Nyt on paljon koularyhmiä. Ensi viikolla sitten on se hiihtolomaviikko ja siihen me toivotaan sitten mahdollisimman hyvää säätä ja kansaa liikkeelle. Ja sitten jos te näette nurmikot vihreänä, niin älkää nyt luulko, että ei, kun täällä lunta olisi. Kuinka paljon tuossa on lunta sitten? Siinä on keskimäärin semmoinen 15-25 senttiä sillä välillä. Että... Aha, okei. Elikkä siis sanoitko sä, että siellä on 15-20 senttiä on toi lumikerros kyllä, tuolla? Kyllä joo, ja itse asiassa eilen oli just ES Cupin kilpailu, niin nehän vaatiikin sen 25 senttiä. Aha, okei, joo. Niin mutta ei missään ole mitään metriä lunta eikä varastoja. No, ei ole kyllä valitettavasti, että varastot on aika pienestä. Okay. Ne on tuolla pilven reunalla, mitä toivotaan, ne varastot tulevat alas. Minkälainen tämä kausi on ollut, niin kuin tämä oli vaihteleva, tuossa kokilta kuulin, että tämä on hyvin vaihteleva tämä ollut tämä kausi, että minkälainen sun fiilis on ollut? No periaatteessa kyllä se näkyy tuossa, että kyllä 10% lasketaan koko kehitys, kansan vähentyminen, että okay. Tänä vuonna se vaikuttaa paljon, on jonkin verran tietysti talouden tilanne, eikö itse asiassa talouksissa sitten vaikuttaa joo. Se, kun sää ei ole suosinut. Ja, aivan, ja ihmiset katsovat, että nurmikko on vihreänä, niin ei voi tulla. Siitä jää semmoinen vähän... pieni osa kansaa pois, mutta me toivotaan nyt kuitenkin, että hiihtolomilta näyttää suht mukavalta säältä, että ihmiset lähtisivät liikenteeseen, että rinteet on kyllä... On aivan loistavassa kunnossa. Hyvässä kunnossa. Kyllä, joo. Että ei muuta kuin tervetuloa vaan laskettelemaan. Ei muuta kuin tänne vaan tulee. Mäkin pääsen todennäköisesti vielä tällä viikolla jonain iltana laskee pojan kanssa, niin ihan kiva. Kiva juttu kaiken kaikkiaan. Hei, kiitos sulle Tapani haastattelusta ja palataan näihin asioihin piakkoin. Kiitos joo, ja moi. Kiitos. Moi. Saako hei? We'll be right back.